No niin, ja oikein hyvää iltaa, paitsi jos olet Manchester United-fani. Ja tervetuloa taas kontenttikatsaukseen. Ja tänään mennään katsomaan, että onko meille tullut mitään huikeaa uutta kontenttia tänne FIFAn, anteeksi, FC:n ihmeellisen maailmaan. Millä nimellä te kutsutte tätä peliä nykyään? Siis onko se vieläkin teille FIFA vai onko se FC? Mun mielestä toi FC ei vaan ole niin kuin kielen päältä kullaava nimi, joten sen takia tämä FIFA aika usein sitä lipsahtaa vielä. Kaikki kuitenkin tajuaa, mistä tässä on kyse. Mutta mennään katsomaan paljon kontenttia. Onko meillä objektiveissa yhtään mitään? Tyhjennäköistä. FC-kohdassa, live-kohdassa, hyvin tyhjennäköistä täälläkin. Musta tuntuu, että tänä vuonna objektiveet ovat aika kuolleita. Tänä vuonna ei tullut semmoista kunnon objektiveja, semmoista kunnon grindausobjekteja, mitä aikaisemmin on vuosinaan tullut. Seasonalissa ei mitään ja milestoneissa ei sitten mitään. Onko meillä tullut uusia evoluutioita? Se on hieno nähdä. Mä veikkaan, että ei ole tullut uutta evoluutiota, koska niitä on tullut niin paljon viime aikoina. Mutta kyllähän tänne on tullut ja Live Tots Upgrade näköjään, eli Pace Max 93, Number of Playstyles Max 8 ja Team of the Season. Ja musta tuntuu, että tässä toi Pace ei ole se, mikä niin kuin eniten kieltää mahdollisuuksia tähän heittää noita pelaajia, vaan se on toi Playstyles, koska Playstyle aika paljon noilla pelaajilla on. Ja tää tosiaan antaa 2 lisää passingia, 2 lisää dribblingia, 2 lisää defendingia, 2 lisää physicalia, eli ei mitkään maailman isommat upgradeit sieltä kuitenkaan tuu. Ja mulla on näköjään pelkästään Alaber täällä, minkä tähän voi heittää, eli Havertz tähän ei kelpaa, mikä nyt ei niin kuin yllätä kauheasti. Mutta no joo, ehkä tähän voi olla ihan hyviä vaihtoehtoja olla, ottaen huomioon kuitenkin, että nämä pystyy vielä upit saamaan siihen päälle. Niin just tuommoinen Otamendikin voisi ihan kiva olla heittää, että sitten kun mahdollisesti toinen upit saa, niin sitten silloin olisi jokaisessa pace 95 defending ja 96 fysikalia, niin ihan päheenlappuhan se siinä kohtaa olisi, mutta ei nyt mikään maailman hypein SPC kyllä omasta SPC-evoluutio tässä kohtaa. Mutta onko meillä mitään hype SPC:tä sitten täällä näin? Daily login löytyy, tehdään sen tästä pikaisesti pois alta, ettei se unohdu. Mä oon jo kahdesti meinannut unohtaa sen takia, koska mä en ole itse tehnyt sitä tässä videon aikana koskaan. Ja sit se on ollut silleen, että mä just joku puoli tuntia ennen 8 tullut tähän, mä oon silleen, ai niin, mä en muuten tehnyt tätä näin. Mutta 86 tuplat on näköjään taas takaisin, joten ne pitää ainakin sitten tehdä. Ja sitten löytyy Live Touch Challenge, ja joo, mä en ettei ottanut niitä tehdä missään kohtaa. Onko meillä mitään uusia pelaajia täällä näin? Onhan meillä. Meillä on Lucas Vazquez täällä näin. Vanha kunnes. Tästähän taisi viimekin vuonna olla Team of the Season loppu. Oliko se toisessa vuonna, mikä oli aika yllättävän käytettykin jopa. 93 pace, 86 shooting, 91 passing, 92 dribbling, 85 defending, 82 physical. Eli defending ja physical ei ole todellakaan vahvuuksia. Se on aika jännä, että pakki, millä on heikoimmasta, sitten defending ja physical, neitä ei kovin usein ole. Mutta Vazquez tosiaan on yleensä ollut hyvin hyökkävä pelaaja ja käsittääkseni pelannut Ugallaan ehkä enemmän right wingia. Mutta ehkä semmoinen wingback rooli on sille asettunut viime aikoina ihan hyvin. 4 tähän skillit, 5 tähän weak foot. Pystyy pelaamaan wingbackia, right midia ja right wingia, eli kaikkia oikean kentän kenttäpuoliskon pelipaikkoja. Ja pace, todella jees. Shooting on itse asiassa todella jees. Passing, todella jees. Dribbling, todella jees. Defending, ihan ok. Ja physical, niillä statsilla, millä on väliä, niin todella jees. Elikkä toi defending on parempi kuin toi 85, mitä se on, koska heidän kokoisella tunnikasti Vazquezilla ei tee yhtään mitään, niin vähän nostaa noita muita statsia ylöspäin. Ja physicalissa stamina 99, aggression 89, strength ei niin paljon väliä ole. Se olisi tietenkin, jos olisi 99, niin olisi paljon kivempi, mutta ottaen huomioon, millainen pelaaja Vazquez on, niin sillä ei kauhean paljon mitään tee. Ja tosiaan täältä löytyy long ball passia, whipped pass plussa, bruiser, slide tackle, intercept, block, jockey plussa ja rapid. Eli vähän yllättäen kyllä löytyy nämä kaikki defending playstyle täältä, paitsi anticipate. Olisin ottanut, että olisi ehkä enemmän näitä passing playstyleja ollut, ja mahdollisesti ehkä joku täältäkin, täältä physical puolelta, ehkä mahdollisesti joku tavallinen quickstep tai tavallinen relentless tai jotain tämmöistä. Mutta joka tapauksessa tämä tekee tämän ainakin puolustuspäähän paljon paremmaksi. Ja tietenkin whipped pass löytyy, niin jos ei tämä kovin kallis ole, 2 kuodia vaatii, niin tämä voi olla mun mielestä todella hyvä vaihtoehto, jos tykkää käyttää hyökkääviä laitapakkeja menee jengiin. Ja vaatii 85 tiimin totvilla ja 86 tiimin totvilla, eli ei ole mikään maailman halvin, eli mä en tiedä kuinka houkutteleva tämä sitten loppujen lopuksi on.
mä oon sitä mieltä tähän hintaan, jos se menee jengiin, jos se on vahvistus, niin tee ihmeessä, mutta jos se on vaan sellainen todella pieni vahvistus, niin sit mä jättäisin ehkä tekemättä tämän. Mutta täytyy ottaa huomioon, että Real Madrid todennäköisesti tulee sen K2-suppia saamaan, eli nousee kahdella statsilla nämä kaikki, niin sen puolestakin tämä voisi olla vielä kunnon biistimpi. Mutta mun oletus on se, että tässä totsin aikaan tulee paljon pelempiäkin laitopakkeja kuin tämä saataville, joten sen puolesta en anna tälle ihan niin kuin sellaista plus-plus-suosittelua. Mutta täällä ei sitten mitään muuta taida olla tämän päivän puolella mitään uusia pelaajia SPC:tä, joten mennään tekemään ne päivän paketit. Ja näin saatiin tehtyä. 82x11 ja 86x1 paketti, koska mulla ei riittänyt vaan klubissa enää tavakat siihen toiseen 86 pakettiin. Ja tässä kohtaa täytyy sanoa, olkaa hyvä Manchester United-fanit. Siis mulle tuli tossa videon alussa, kun mä sanoin, että paitsi Manchester United-fanit, mulle tuli ilmoitus siitä, että Coventry oli tehnyt 4-3 lisäajan täytettyä jatkoajalla. Mutta ilmeisesti siellä sitten oli jostain yllättäen löytynyt paitsio ja pilkuilla sitten Manchester United voittanut, joten olkaa hyvä siitä, että mä jinksasin Coventryn. Ja siitä sitten lähdetään avaamaan paketteille, eli aikana avataan tämä 82x11 FX-paketti, sitten 84x4 ja sitten 86x2, katsotaan tuleeko niistä mitään. Sinistä, please, how about? Ei tule ensimmäistä. Sieltä tulee Kimmin Jae näköjään, eli ei kyllä mitenkään kovin huikea, mutta no, sentään tuosta sanoit kultapelaajia, niin saa sitten jatkossa tehtyä näitä SPC:täkin vähän pökämmin. Tosiaan tästä Havertzin tekeminen veti kyllä aika ison lovin meikäläisen klubiin, joten hetki aikaa menee, että saadaan kunnolla repuiltattua se. Mutta 84x4, näytä sinistä, how about, miten olis? Sieltä tulee sinistä, come on! Englanti, CM, hei, Loftus, hetkinen, vaikka Bellingham, alright, ja siellä takana on, kuka? Robert Nance, Modric, Saint Maximin, Beijer. 97 Pace. Damn! Mikko pikakiitoja. Jumalaisen. Ja siellä on vielä Erps ja Kirby vielä lisäksi. Kunnon pikakiitoja, mutta... No joo, on tällä ihan jännän näköinen lappu kyllä. Quickstepikin sieltä näytti löytyvän ja... No mikä? Shotpower 86, alright. Ei oo näköjään voimaa, kohden paljon jos kompus 83, joo. Joo. Hyvin hämmentävä lappu. No, siitä yksi totsi lisää. Ja se meinaa sitä, että voidaan tuonne meidän counterin lisätä. Ei 0-1, vaan 10 näköjään se menee sitten viivojen ylikin. Hienoa. Laitetaan siitä vähän pienempi. Noin. Ja nyt se näyttää oikein hyvältä. Yes. Ja sitten otetaan saman tien se numero 11 ja 12 tästä 86x2, koska tästä tulee kaksi totsia. Se on vissi. Kukanan tissi. Okei, ei sitten. Sieltä tulee Trent Alexander, joka tänään teki maalin. Ja sitten sieltä tulee... Kuka muu sieltä tuleekaan taustalta? Sieltä tulee Kobel. Alright, aikamoinen. Ei jäänyt kauhean paljon jälkipolville mitään kerrottavaa siitä. Mutta mennään sitten tuonne FootEbinin puolelle tsiigaamaan. Mitäs täällä ollaan tämän päivän jutuista mieltä? Elikkä näköjään tänään tuli joku Encore Hero Player pickikin myöskin, mutta ketä kiinnostaa Hero tässä kohtaa? Ei meikäläistä ainakaan. Sitten Lukas Vaas G sanoi 86% tykkäyksiä, 14% dislikeja. Olen kyllä ihan samaa mieltä siitä, että on kyllä hyvä SPC. Ja laitopakkeja tässä pelissä on kyllä aika paljon vähemmän kuin näitä oikeita laitopakkeja, ja sen puolesta tälle saattaa olla kysyntää enemmänkin. Ja ihan kiva näköinen lappuhan tuo, ja todennäköisesti ne upgradeitkin vielä tulee saamaan, mutta pysyn edelleen siinä mun mielipiteessä, että ne upgradeit, ne tulee vasta pitkän ajan päästä, ainakin 2 viikkoa minimissään menee, että pystyy ne max-upgradeit saamaan. Joten musta tuntuu, että totsin aikana kyllä tulee muitakin laitopakkeja, mitä voi sinne jengiin laittaa, joten se kannattaa pitää mielessä. Ja sitten, niin tosiaan Lukas Vaskes otan tuosta katteluun, ja sitten Live Tots-upgradein saa näköjään Loftus-Cheekin, Modricinkin saa näköjään siihen, what? Voiko pitää paikkaansa? Aika crazy. Modric, niin kun, sitten, kun sitä upgradeit saa, niin nousee niin 97, mikä on aika hullua. Myöskin Soboslai menee siihen, Bissekki menee siihen, Hinkapi, Bruno Fer... No mitä? Mikä? Tai sitä on ihan crazy tämä evoluutio. What? Niin kun tyliin kaikki muut menee tähän näin. Paitsi Havertz. Havertz olisi sulla ihan megabiisti, jos olisi tähän mennyt.
Mutta tähän menee melkein kaikki niin kuin nämä, mitä täällä on. Tämä on ihan crazy. Joku Bruno Fernandesinkin, jos onnistuisi saamaan paketista, niin sen heittäisi tähän evoluutioon. Ihan crazy. Mitä ihmettä. Aika moista. Mun mielestä niin kuin nämä upgradeit vielä, mitä tulee, niin ne hyödyttää Modricia kaikista niitä, joka antaa tuohon niin kuin defendingin fysikaali vielä vähän lisää. Ihan saa, se upit kun saa, niin kaikki statsit niin kuin ihan top tier. Niin 89 pace, 90 shooting, 99 passing, 98 dribbling, 90 defending, 80 fysikaalin, ihan saikas, niin kuin mitä ihmettä. Ja vielä joku Loftus Cheek, joka on yllättävän yleinenkin ollut vielä tässä, tuntuu olevan, niin silläkin kun upgrade, niin mitä ihmettä. Huhhuh, melkoista, ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Mutta Lucas Vázquez, tosiaan 4-5 tähän weak foot, ja hyvin tavallinen hyökkäävä laitopakki, eli keso täällä pääsee heittämään ja pääsee myöskin siellä hyökkäyspäässä sitten pöykäilemään ihan mukavasti. Ja mitähän me tällä halutaan heittää? Musta vähän tuntuu, että se saattaa olla toi Shadow ihan vai toi Defendingissa ylöspäin, ja kuitenkin pitää muistaa, että tällä oli ne hyvin puolustavat playstylet, niin se tekee tämän puolustamisesta vielä paremman mitä on. Ja eniten tällä on kyllä äänestetty tuota ankkuria, mikä saattaa olla kans ihan jees, missä täällä kulkeekaan tossa noin. Antaa melkein tuon maximum pace, antaa sitä defendingia ja fysikaalia ihan mukavasti silti lisää, joten ehkä se ankkuri on sitten parempi tälle näin. Ja onko mitään muita hyviä vaihtoehtoja, niin jos tykkää laitopakalla tehdä maaleja, niin heittää Hunteri vaikka, miksi ei, tuon shooting se tulee todella hyvän näköiseksi tällä näin. Mutta kyllä musta tuntuu, että se on ihan toi ankkuri tai Shadow jompikumpi niistä. Mutta joo, siinä tämän päivän kontentti. Hyvin paljon kiitos katsomisesta ja sitten taas näkyillään, kun on jotain uutta kontenttia, meneekö Lucas Vázquez tekoon ja ei kai mulla mitään muuta kuin hyvin paljon kiitos katsomisesta ja hei.